Pojat pyörii. Ja siellä tuli taas. Nyt on muuten iso kala tuolla. Iso. Kato tuolla puun takana. Mä veikkaan, että kohta pöllyää hiekka taas tossa. Siinä pyörii 3 isompaa taimenta. Kato, toi on iso. Se oli muuten aika iso toi. Otit loput pois. Mutta voin sanoa, että se minkä mä silloin näin, niin se oli Katos saatana, siellä oli iso. Toi on isompi. Toi on kyllä kilonen kala tuo. Kaikki menee kuvalle. Nyt se näkyy tossa Kuuluu edessä. mun äänikin vielä. Kuuluu. Tää on kyllä vittu vasta, kun omatäinen kuultuu. Tän pystyy ottaa pois. Mä pystyn ottaa pois se ääniradan. Se kohta kai. Niin mä sitä tässä kyttään vähän. Kun... Nyt. No niin, pölläs. Sekin on taltioitu. Kato, nyt on isompi tuolla taas tuolla. No ei se olekaan niin kauan. Ei. Mutta se mikä siellä kaivaa, niin on iso varmaan se naaras. Kato, tuolta tiipii kans tuolta ihan alhaalta tulee vähän isompi mun mielestäni. Näetkö sä tuolla? Joo. Näetkö nyt kääntyy? Tuli vähän tänne päin. Nyt on taas iso kaveri tossa. Siellä kuulee, siellä on monta sulhasta varmaan. Oh. Kato, sieltä tuli se iso. Käy vähän kuuma. Liian monta sulhasta. Kato, tuolta tuli muuten kans yksi. Ihan tuolta rannasta. Se on muuten kans hyvän kokoinen. Nyt tuolla, katoppas nyt, pyörii tossa noin tuolla yhden oksan takana tuolla. Ne on nyt paikoillaan 2 vierekkäin. Joo. Siellä ihan. Katso, taas pöllähti tossa. Näkyy vielä. Joo, ne kutee nyt. Joo. En mä tällä. Ei vittu, noin on kilon taimeni. Kato, nyt on iso tossa noin tuossa puun Joo, tällä puolella. Joo. No nyt on 4 minuuttia taimenpornoa nauhalla.